Mitä? Mikä se semmonen? Hyvää päivää. Meillä on taas tulossa toi kätilö, eli tavallaan neuvolakäynti tulossa himaan siis. Ja me itse tässä heräily laittanut hampalaa, kuppiteetä. Ihanaa, juokset siitä. Ainut oikea tee, mitä voi juoda. Ja meitsi tekee aamupalaa ja sitten, mitä se tekee tänään, se mittaa siis tän asian. Bum bum bum. Ja sitten ottaa verenpaineen, verikokeet ja pissanäytteen. Toivotaan, että kaikki on hyvin. Viikolla 27 tai 8. Alkaisiko viikko 28 tänään? Oh, wow! Siis kävi äsken neuvolan täti, eli midwife, eli siis kätilö kotikäynnillä. Aikaisemman, tai siis silloin kun ennen kuin Elli syntyi, niin me käytiin silloin tuolla meidän niin kuin, lääkärin vastaanotolla sovituin aikavälein neuvolan käyntipäivämäärinä. Ja tällä hetkellä ne tulee siis kotiin, ja toi meidän, se on aina sama se midwife, eli se kätilö. Ja se toi mukanaan harjoittelijan tänään. On tosi kivaa. Musta on tosi kivaa olla aina niinkö mukana tollasissa, kun toiset oppii. Mulla tulee siitä tosi hyvä mieli ja se on kiva kuitenkin. Mä luulen, että mä oon henkilökohtaisesti ehkä ihan hyvä asiakas. Ainakin yritän olla ihan hirveän paljon, koska oon itse ollut asiakas paljon ammatissa ja tiedän, miten helvetin tärkeää se on, että on hyvä asiakas. Koska sillä voi todella vaikuttaa muiden ihmisten päivään. Niin, elikkä hän otti, tai siis he ottivat kokeita, veret, ja hei, mä sanoin sille viimeksi, että mä haluan videoida sen, ja mä videoin sen, se harjoittelija otti, se oli tosi hyvä. Ja Elli tuijotti vieressä, ja meitsä sillä katoppa. Oi vitsi, kun mä voisin näyttää teille. Tai en mä tiedä kiinnostaa, ei teitä varmaan kiinnosta. Yleensä ihmiset ei hirveästi halua katsoa sellaisia, kun lähtee verta. Mutta siis kuvasin sen, kun se tunkee sinne. Ja mun mielestä se on hirveän niin kuin fascinating, eli kiehtovaa tällaista jutut. Ja elikkä kaikki hyvin, mittaukset on ihan kohillaan. Tää maha on tällä hetkellä melkein samankokoinen kuin silloin, kun mentiin Elliä synnyttämään. Eli hiton iso. Ja mä, siis meillä on nyt, mitä nyt 2,5 kuukautta varmaan suunnilleen vielä aikaa tässä. Että mä tiedän, että se tulee kasvamaan, mutta toivottavasti ei hirveästi. Tää on tällainen. Ja tää on hauska, kun menee tällaisen asentoon tänne. Näettekö te? Se menee tällä hassuksi. Mut anyway, olen alentunut ostamaan siis äitiysvaatteita ensimmäistä kertaa ikinä, koska kävelin ympäri kaupunkia etsimässä. En voi sietää shoppailua. Niin en jaksa sitä hirveänkaan tehdä. Mutta viikkojen aikana kävin monessa eri kaupassa katsomassa, jos niillä olisi sellaista. Just tällaista materiaalia puvilla, joka on vaan venyvää, jota voi käyttää raskaan jälkeenkin. Mä en halua ostaa mitään vaatteita, mitä mä en pysty käyttämään jälkeenpäin. Mutta siis ainut paikka, mistä löytyi mitä oli H&M, enää on helvetti äitiysvaatteet. Mut muuten näissä ei ole sillä mitään eroa, kun tää oli vaan niinku leveempi tästä sivusta. Mutta tää käy. Mä ostin näitä muutamat topit, niin pitää ahkerasti pestä, koska ei niinku, mä en halua pitää mitään sellaisia telttavaatteita. Mä haluan olla ylpeä, kantaa vauvani ylpeästi, eikä vaan sillä lailla niinku, että meitsillä on tällainen karsee. Joku siellä on buu, telttamaha, että hups, olen lihonnut ja sit mulla on ongelmia. Sen kanssa mä en halua, että ihmiset tulee, että I've let go. Mulla on duunin puolesta kuitenkin tärkeää pysyä suht hyvässä kunnossa. Ihana. Tää on squawk. Mä en tiedä, olisiko tää Suomessa rahkaa. Kvarkkia. Korkeaproteiinista maitotuote. Olen muuten miettinyt, että tai siis vähentänytkin maitotuotteiden käyttöä, koska ne ei kuulu muuta kuin lapsille. Mutta siitä, jos kiinnostaa enemmän, niin kysykää kommenteissa, kerron lisää. Mä oon tehnyt tässä täyttänyt synnytyssuunnitelmaa, joka on täällä sellainen niin kuin standard procedure, mikä pyydetään, että äidit täyttää ennen synnytystä.
että sitten se kätilö voi katsoa siellä tilanteessa, että mitkä on niin kuin sun preferenssit. Ja se on, mä oon kirjoittanut tänne mun äitiysvihkoon sitä. Tää on niin sika hyvä, siis täällä on ihan kaikki informaatio, mitä voi olla synnytyksestä ja synnytyksen jälkeisestä ajasta ja odotusajasta ja taudeista ja mitä voi mennä pieleen ja kaikkea sellaista. Mutta tänne mulla on lähinnä isot pään päällä ajatukset, on my mind. Sellaisia ajatuksia, että haluan mitä luultavimmin myös tällä kertaa epiduraali, koska se oli aivan siis taivaallinen kokemus as far as labor goes. Eli niinkö, kun lähtee synnyttämään, niin ei siitä yleensä ihmisillä hirveän ihania kokemuksia ole, mutta mun kokemus oli aivan ihana. Mä tein siitä videon, tsekatkaa se, jos kiinnostaa, mikä se oli, millaista oli synnytystä, joku semmonen titteli, eli otsikko. Mutta siis joo, haluan mieheni mukaan synnytykseen ja epiduraali olisi aivan ihana, ellei kivut ole ihan erilaisia kuin Ellin kanssa. Siinä vaiheessa mä alan katselemaan ne altaat, ja kunhan saa olla niin kuin mahdollisimman aktiivinen, niin se on tosi tärkeää. Mä en halua todellakaan mitään sellaista 80-luvun selällä makuasentoa ja tällä... No, mä... Onko sä ihastu? Sitten mulla on ollut siis täällä kutsutaan SPD, eli SPD, joka on luntaan Symphysis Pubis Dysfunction. Eli tää on se, mikä on aiheuttanut mulle helvetisti kipuja tähän keskelle. Tänne niin kuin tänne lonkan. Tää on siis osa lonkkaa. Mutta on vaikeuttanut kävelyä ja liikkumista ja kaiken maailman juttua. En pysty hirveästi läheskään jättiin normaalisti, mutta mä sain siihen vyön fysiolta. Koska ollut viime viikolla. Mä oon sitä vähän käyttänyt, en hirveästi, mutta se on nyt siis nyt parantunut. Mulla on parempi fiilis, me lähdetään tänään kauppakeskukseen. Olisiko muuten vieläkin Euroopan suurin kauppakeskus, en tiedä. Metro Center ei välttämättä kyllä ole enää suurin, mutta on ollut kai joskus. Niin lähdetään sinne vähän shoppailemaan tänään. Leipää. Haluatko sä leipää? Syöppäne. Sitten. Leipää. Niinkö? Leipää. Sitten mielihaluista. Tää on mielenkiintoinen, koska mä oon oikein odottanut, että mulla tulisi sen samantyyppisiä mielihaluja kuin mitä mulla oli viime kerralla. Koska mä oikeesti nautin niistä tosi paljon. Mulla oli ravintola Herb Garden, jossa mä halusin käydä silloin jatkuvasti, koska niiden vessa, siis tää on ihan hirveä, niiden vessa tuoksui niin hyvälle, ne käyttää niin ihania ilmanraikastimia siellä. Ja siellä oli aina siistiä. Ja mä kävelin sinne ja se on kuin niinku huumeita vetäis. Siis en oo vetänyt ikinä huumeita. Niinku tollasia, joo. Mutta siis siitä tulee niin ihana fiilis, kun jostain hajusta saa sellaiset kiksit. Ja mulla on tällä hetkellä, mulla on nyt tullut takaisin samantyyppis, mitä mulla oli Ellin kanssa. Eli mun rakkaimmat hajut ovat paperituotteet, eli siis ihan pahvilaatikot, paperipinot, varastot, tiedätkö, missä on joku Ikea-varasto, missä on paljon pahvilaatikoita. Vessapaperi, käsipyyhkeet. Ellin kanssa oli tosi vahvasti käsipyyhkeiden kanssa semmonen, että mä en halunnut ikinä kuivaa käsiä niin kuin niissä hirveissä kuivaimissa, vaan halusin aina käsipyyhkeet. Ja ne on muuten hygienisempiä myös. Mutta sitä mulle ei ole tullut, mutta siis se haju. Oikeesti. Siis joku niinku kuiva käden. Ja meit, se on kun mä imppaisin jotain. Siis mulla on oikeesti ongelma, mutta te ette tiedä, miten hyvä mieli. Siis siitä tulee niin hirveet euforiset fiilikset, siis ihanat. Kun voi haistaa, haistaa jotain hyviä. Tänään on taas toi suomalaisten senioreiden kahvihetki. Me ei nyt sinne päästä tänään, koska kello alkaa olla jo vähän liikaa. Mulla on mielihajut, siis todella niin kun, koholla. Siviä, mikä oli ennen Vimiä, niin siis se on maailman paras haju. Meitsi on kuurannut täällä nurkkia ihan sen takia, että mä saan haistella sitä. Sitten meillä on sellainen limenhajuinen WC-ankka, joka siis se on niin ihana. Mä putsaan vessaa jatkuvasti ja täällä se on niin hyvän hajuinen. Mitäs muuta? Sitten on Comfort Pure, toi Comfort Pure. Onkohan Suomessa sitä? Mun mielestä on. Niin siis toi huuhteluaine. Siis se on niin ihanan tuoksusta. Sitten mulla on nyt tullut ihan vastikään
kanssa, mistä mä nautin tosi paljon, mitä mä en pysty normaalisti tekemään, koska hampaisia vihlaa ja tällainen. Niin siis jääpalakuutioiden pureskelu. Ja se on kuulemma, en tiedä, mutta se saattaa olla siis implication. Se saattaa olla merkki siitä, että voi olla anemiaa. Mulla on tänään otettu veret, niin katsotaan tuleeko niistä mitään takaisin. Mutta siis sillä, että on mieli halu syödä jääkuutioita. Mutta se on myös sellainen, että mulla on vesipullo tuolla päivittäin, niin tässä on mun herkku. Siis tää on sillä tavalla, että ihmiset on, ei minä syön päivittäin sen Snickers-patukan. Meitsä, että tää jää 750 millilitrasen vesipullon jää pakastimeen 8 tunniksi. Ottaa se ulos ja se on just sellaisessa täydellisessä ihanassa, kun sitä rutistaa, siellä on vettä, mutta siellä on sikana niitä jääpaloja. Ja sit sitä vaan niin juo. Ja narskuttaa ne kaikki, ai että se on niin ihanaa. Anyway. Sitten on vaan aktiivinen. Potkii paljon enemmän kuin Elliikinä potki. Ja on pää alaspäin. Ja on ollutkin itse asiassa nyt jokaisen kerran. Jokaisena kertaa, kun me ollaan siitä niin tiedetty, oltu ultrissa tai tollain. Ja siellä se vaan möyryää ja myhvää. Kaikki mennyt hyvin. Närästys on tullut takaisin. Ai tätä herkkua. Iltasin menee ihan sikahirveys. Mutta se on ihan hirveä fiilis, mutta närästys nyt on ollut. Mutta ei se mitään. Tätä ei raskautta enää niin hirveästi kestä. 28 viikkoa me ollaan nyt kolmanneksella, eli viimeisellä kolmanneksella. Maali suoralla, kohti luppu suoraan. Tästä mennään eteenpäin. Me lähdetään Ellin kanssa shoppailemaan. Jamesi sai uuden työpaikan ja sillä on ollut sinne koulutus tällä viikolla. Mutta me lähdetään dusailemaan. Jos on mitään, potalleko? Me lähdetään potalle! Jos on mitään kysyttävää tai kommentteja niin raskauteen liittyen, niin kysykää ihmeessä. Mun mielestä on ihana jutella ihmisten kanssa, joilla on joko samanlaisia kokemuksia, erilaisia kokemuksia, ei ole koskaan ollut raskaana, tai on ollut 100 kertaa raskaana, niin let me know what you think. Ja tsekkaillaan ensi videolla. Muista, että oot painanut sitä subscribe-nappulaa, eli tilaa mun kanava. Ja jos tykkäsit tästä videosta, en tiedä, onko tämä nyt ihan turhaa pölyttämistä, tässä on aika kestänyt kauan, mutta ei se mitään, niin sitten paina tykkää-nappalaa. Mutta muista tapauksessa nähdään seuraavalla videolla. Hyvää päivänjatkoa. Moi!